Morjens! Hyvin vireessä kunnossa täytyy. On sinne mikäs vitun viesti ton tuli, kun tilaan yhtä hapsunahka takkia. Ostakaa vittu nää mopot pois. Ei, nyt on sellainen juttu, kun mähän menin syömään tota noin. Onks tää muuten enää sientä? Hoo, sit sen verran. 12 litran makkarasopa, no ootaspa kääntynyt. Ei täällä paljon lunta. Mä oon ikkunan läpi vähän. Tosta mäestäkin, toi on aika sulaa tonne pitkälle. Mut sitten tuolla Tallinneessa toi alapiha on ihan luistinrata. Mä nyt kääntyilen tässä niin, että olen mun varmasti sekas. Mä oon ainakin sekas, mutta... Noniin. Niin. Tossa toi... Kuuluu. Joo, kun makkarasoppaa 12 litraa tein ja... Ai, kun tää on ihan sopiva määrä. Ihan sopiva määrä, ei jätetä mitään hukkaa. Ja perunat ja makkarat siitä ja söin ja... Siellä on hyvä, että siellä on lihaliemikuutio, tähän mä laitoin helvetisti ja sipulia ja kaikkea ja vihanneksia. Tämähän on erittäin sellainen mukava annos. Illalla syödäänkin noita saariosten vaaleita Karjalan piirakoita ja siihen sipulia ja makkaraa päälle ja paistettu kananmuna. Perkele, ne vasta täyttää, ei tää liemi niin hirveesti täytä massua. Mutta, mites mä nyt laitan tän, koska käs tosta toi kananmunarasi lentää kyllä harjat pihalle, ei pellolle. Milläs vitul mä nyt tähtäätä, tossa toi... Nyt kai et se vittu siitä näkyy. Näkyy, pakkohan se näkyy. No sinne päin kerrät suunnattu. Tai siis tänne päin. Joo, loput liemet tietysti otettiin talteen. Makkarasopasta me edetät ja söin. Laitetaan tänne. Tätä ryhdyttä hernissoppaakin. Savusuikaleita. On sit aika paljon se joku boks. Boks. Tää näet vähän sakeeta tää. Tällaista sakeeta, missä on jotain... Tuohan täällä herneen ja maissin jyvätähkiä ja... Lihaliemikuutioita ja... Ai, tästä tulee hyvä soppa. Mitä kun toi... Mun... Tää viini kannoi tos vähän näin... Tiellä. Tästä ei oikein tuu kyllä mitään. Ei kun nyt vasta tulee. No ei oo... Ei ole likainen mikro. No tää vaatii 10 minuutin lämmityksen. Nyt meni 10 puoli. No niin, siitä sitä sitten aletaan. Kohta syömään. Se on morjens.